Tervehdys, minä olen hetkenlaulaja Kaiho ja täällä on meillä viikatteen Kalle. Vai tervetuloa. Kaarle, kumpiko haluat olla? No siis potaatti tai pataatti. Potaatti. Joo. Viikatteelle menee tällä hetkellä kovaa, jätkillä on ihan oma bussi ja kyljessä isolla. Ketä ne sitten kuljettaakin, niin pitää jengi tietää ja nähdä. Joo, kyllä tää on niin sanotusti. Siis meillä menee kovaa, vaikka on käsijarru päällä. Joo. Miksi himmata? Ei kannata himmata. Jokainen päivä on pääpäivä. Kyllä. Tällä kertaa sulla on mustat lasit. Sielläkin on mustat lasit. Onko tää nyt sun esiintyminen? Meneekö kirkkailla laseilla vai? Kyllä. Siis, vaikka on ollut puhetta, että ennen keikkaa ei kirkkaita, mutta pakko. Joo. Pakko ottaa kirkkaat käyttöön. Uuden setin nimi on Tervalikööri. Mistäs moin? Siis tuotteet, kategoria on Tervalikööri. Siis tervaskanto on semmonen, se oli jotenkin niinku maistu kielen päälle jo valmiiksi. Sitten löytyi tuolta Pohjois-Pohjanmaalta ihmisiä, jotka ajatteli samalla tavalla. Ja missä ollaan, tässä ollaan. Onko terva kautta likööri tai terva likööri sun lempijuttu? Se on tiettyyn paikkaan, ehkä jopa hetkeenkin, niin se on parasta mahdollista. Ei tietenkään, se ei ole mikään semmonen niinku yleispätevä. Niin kuin vaikka on Kölnin vesi, että vaikka on häät tai hauta ja sitten Kölnin vedellä pärjää, mutta tietyn seuralaisen kanssa niin tervalikööri on hyvinkin käyty helpoin. Se on kuitenkin semmoinen aika saunaläheinen ja sopivasti neitimäinen. No riittävän neitimäinen, joo, kyllä. Siis oikeasti sateenkaaren alla on tilaa meille kaikille. Joo. Ja tänään kun on vielä Tampereella tämän viikonlopun Pride-meeninki päälle, niin ajattelitko ottaa osaa? Ottaisin muuten, joudumme lähtemään kierrojen savolaisten luokse. Kuopion yöpymä. Meillä on siis huomenna seuraava keikka on Sotkamon Sytteessä, joten niin lähdetään jo puoliväliin vastaan.